lippujen oikealla puolella, siis lentoaseman puolella, tarjoaa teille myyntiin lennokkeja ja lennokkialan tuotteita. Olkaa hyvä, käykää tutustumassa.
tämän Pohjoismaiden suurimman lentonäytöksen riskien kartoituksessa ja vakuutusjärjestelyissä vastaa vakuutusmeklari Risto Simpola Oy. Nyt myös sinä voit valita vakuutustoimijaksi puolueettoman vakuutusmeklarin, joka asiakkaansa edustajana selvittää vakuutustarpeesi ja suunnittelee sekä toteuttaa sinulle sopivimmat ja edullisimmat vakuutusratkaisut. Kauttamme saa tuotettavat kotimaiset ja ulkolaiset vakuutusohjelmat. Vakuutusmeklari Risto Simpola Oy säästää sinulle aikaa ja rahaa. Thank you.
kavereiden kanssa, jotka olivat olleet mukana tällaisella Junker JUV2:lla suoritettavalla yleisölennätyksellä. Ja heidän kertomansa mukaan kone on hämmästyttävän hiljainen ohjaamossaan. Voisi olettaa, että kolme isoa sähkömoottoria, jotka pitävät melkomoisen miehekäistä ääntä, antaisi vain vastustamoon meteliä, mutta näin ei suinkaan ole, vaan koneen kiinti on hiljaisesti ja miellyttävää, väittävät jopa, että hiljaisempaa kuin nykyaikaisessa potkuriturbiinikoneessa. Ja onhan toki sähkömoottorin ääni miehekäs pehmeän murina miellyttävämpi kuin minkäänlainen turbiini vinkuminen. Onko sitten moottorit miehiä vai hiiriä, että sopii ihmisellä? Mutta tämä on ollut meille joka tapauksessa suuri ilo ja kunnia, että Junkers on meitä käynyt tervehtimässä. Ja kiitokset siitä koneen omistajalle Lufthansalle ja koneen miehistölle. Ja uskon, että tuo Junkers ei ihan tyrmineen, että se voi lähde. Saattaa olla, että he tervehtivät meitä vielä ohilennolla. Ja sitä varten kannattaa tietenkin pitää kamerat valmiina. Ja jos filmi on loppu, niin heliotteen kioskista saa lisää. Tähän väliin tiedotus. Tälle alueelle on pudonnut Sinairin henkilökohtaisesti. Jos joku sattuu löytämässä, voisi löytämäisesti palauttaa Sinairin toimintaan lentoasema rakennuksessa. Siis alueelle on pudonnut Sinairin henkilökohtaisesti. Löytäjä pitää palauttamaan lentoasema. Helikoptereiden Kouvolan puoleisella alueella. Tämä
linkka, joka saapui, onkin valmiiksi lentokoneen tehtävää käyttää tuolla linkka, joka saapui suurempi linkka. Aiemmin sanoin, että Thank you.
Lion standing on the western side of the airport is about to depart. Its departure time is a quarter past three. After that, we will have a tandem parachute jump by the local man and the chairman of the local council. And this parachute jump is reserved for the local. Today starts at 4 o'clock. And during that, we will have a variety of performers from abroad and from Italy. From Weber, Russia, we have an aerobatic team flying two Sukhoi 26 planes and one Yak 62. Then we have the Finnish Ready Girl, the red, bright orange plane standing on the apron. We have a MiG 21 visible. Tuon M-24 helikopterin moottorit tehoon kaiken kaikkiaan yli 20 000 akselihevosvoimaa. Siinä on kaksi ZMKT Progress moottoria, sotkuriturbiinimoottoria, joiden nimellisteho on hiukan yli 11 000 hevosvoimaa. Eli moottori. Tällä teholla tuo usean 10 tonnin painavimmillaan 50 tonnin painoinen kotteri kulkee matkaa reilu 250 kilometriä tunnissa. Ja niin uskomattomalta, kun se vaikuttaa, niin huistumattomasti on lähes 300 kilometriä tunnissa. Tyhjänä tämä M26 painaa reilu 28 tonnia. Ja sen normaali lentopaino on siellä joka 50 tonnia ja maksimi, kuten äsken mainitsinkin, niin 56 tonnia. Tuon roottorin, eli tuon siivistön kehän halkaisija on 32 metriä. Siitä näppärät laskumiehet varmasti osaavat laskea, mikä on tuo pinta-ala, pyörimispinta-ala, aika monta 140. Kotteri runko on lähes 34 metriä pitkä. Ajuet, loppujen ajuet on vielä tuossa M1.
siellä kuinka kaivoksia, jotka ovat niin vaikea pääsyisessä vuoristossa viidakkoisten reittien takana, että sinne on ihmisvoimi lähes mahdollisuus saada mitään. Tällainen helikopteri hoitaa kaivoksien päivittäisen huoltotarpeen ja turvaa kullan pääsemisen maailmanmarkkinoille. Thank you.
yleisen kanssani täällä puolustusvoiman kannella on Lappeenrannan uusi kaupunginjohtaja Landesson, joka lausuu lentonäytöksen avajaissanana. Landesson, olkaa hyvä. Hyvää ja aurinkoista eikiltäivää kaikille vähän lentonäytökseen osallistuville. Lappeenrannan kaupungin puolesta sinulla on iloinen tehtävä tuoda tuolta taivaalta tervehdys. Tämä näyttää todella upealta myös tuolta ylhäältä katsottuna kaunis kaupunkimme ja kaunis maakuntamme. Hyvät ystävät, laulun ja riimittelijän sanoista sanotaan, että ilmoinen kelle halki käy lentäjän tie. Minä en muista mitään erityistä riimitystä siihen, mitä sanottaisiin kaupunginjohtajien kuulemisessa ilmoinen halki tai muutoin. Mutta sen voin vakuuttaa, niin kuin tuolta tuoreeltaan jo pääsin lausumaan, että todella upeat fiilikset ja tuntemukset on tuolla. Kun omalta kohdaltani tähän mennessä korkein pysty on kesämökillä Vajankatolta ja sekin tuppasi huimaamaan, kun sieltä kulkisi. Tuolla ei missään vaiheessa huimannut, kun tuntui todella upealta 4 kilometrin kohdalla vapaata pudotusta ensin minuutin verran ja sen jälkeen pyydettiin ja varmasti ne jäi alalla. Se oli upeata. Hyvät ilmailunäytöstä todellisia. On todella upeata, että täällä täällä Lappeenrannassa voidaan juhlistaa Suomen vanhinta lentokenttää ja lentoasemaa. Tämä lentoasema täyttää 75 vuotta tänä aurinkoisena viikonvaihteena. Ja se, että se on nimenomaan Suomen vanhin, nostaa ja korostaa tämän tapahtuman arvoa. Niin kuin säästö ja kelissä näkyy, niin meillä täällä Lappeenrannassa on suhteessa yläkertaan hyvä, koska tällainen keli on voitu varata juuri tätä tärkeää tapahtumaa varten. Meillä Lappeenrannassa ei seistä lapata suoraan ja ihmetellä vain sitä, että meillä on Suomen vanhin lentokenttä, vaan meillä on kova tarpeen kehittää tätä lentokenttää, joka sinällään on teknisiltä valmiuksiltaan ja ominaisuuksiltaan mainiota hyvältä kunnossa. Tämähän on Suomen hyvistä, tasokkaista, kaupallista, kansainvälisistä lentokentistä, joka tarjoaa myös todella monipuoliset mahdollisuudet ilmailuharrastajille. Ja tämä ilmailuharrastustoimintahan täällä Lappeenrannassa on hyvin vireätä, että siitä vaan osallistumaan myös sen kaltaiseen toimintaan. Meillä on kova tavoitteet sen suunnassa, että ilmailun yhteyksiä, ilman tiltaa, ilman reittiä, lentoreittiä saataisiin avattua tuonne itään päin, aina Pietariin saakka, ja silloin Lappeenrannan Pietarin yhteys oli sen kaltainen, jolla toivomme, että entisestään tämä hyvä kaupunki kansainvälistyy tulevaisuudessa pystyy haastamaan avoimesti niihin haasteisiin, millä rakennetaan tulevaa hyvää kaupunkia. Hyvät ilmailunäytöksen yleisön ihmiset, hyvät ystävät, toivon, että tästä tulee todella upea ilmailunäytös. Ja näillä kannalla tehdä kaikki Lappeenrannan kaupungin puolesta tähän ilmailunäytökseen tervetulleeksi. Ja toivon, että ilmailunäytöksen upea avataan eteen näillä kannalla. Tervetuloa. Kiitoksia kaupunginjohtaja Andersson. Toivon, että nautitte näytöksen roolia. Kiitos teille. Matkustajalle.
Thank you.
jonka voi samaistaa. Ja sitten nähdä jättää taivaalle valkoisen savuran. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kaijärin esityksiltä. Sitten tulee puolikas kuukalainen, jota on myöskin Silmällä tehtiin aiemmin ja tarvottiin Redikon esityksen yhteydessä. Sitten tulee tynnyrikäännös, jolla palataan takaisin linjalle. Ja viimeisillä liikkeellä ovat Thank you.
radiosta lähestyä minkuvioja. Keskustelua lennonjohdon kanssa, niin se kyllä vielä lähinnä seassa kuuluu vuoden lähetys ja puhutusperillä. Epäilemättä miehellä täältä märkänä. Mutta kyllä se oli yleensä nähtävää. Tänä kiire kyllä, paitsi kapteenissa sinäjiä, niin myöskin kyllä on tuli salasta selostuksesta. Elämä näin, että näin hienon esityksen jää tulleen asiantuntevan selostuksen. Seuraava numero on tällä hetkellä Nusinasta, siellä Pärinäkylänäkin koripuolista, 3 kappaletta, 7 erittyviä. Marko Tutinen veneen vuoksi. Äsken sain